Aha. Tere on tulossa tänne ja tervetuloa. Monesko päivä huomenna on? Monesko päivä huomenna on? Monesko päivä huomenna on? Kuka osaisi vastata? Alfina, Timo, Teri, tervetuloa. Huomenna on Terve. päivä. Terve. Hei. Joo, monesko tänään on 30. 30. joulukuuta. joulukuuta? Kyllä, tänään. Entä huomenna? 30. Yksi. Ensimmäinen, kyllä. Ensimmäinen, joo. Joo. Joulukuuta. Kyllä. Kiitos paljon. 30.1. Joo. Joulukuuta. Huomenna on. Joo. Mitä Suomessa juhlitaan? Huomenna. Ei tänään vielä, mutta huomenna. Mitä juhlitaan? Mikä juhla? Joulu, Ei? Uuden. Huomenna. Ei. Joulu. Joulu oli. Joulu oli. Uuden vuoden päivä? 25. Viides. Kyllä. Joo. Kyllä. Kyllä. Eli mä kirjoitan vielä tämän kysymyksen. Mitä huomenna juhlitaan Suomessa? Mitä juhlitaan? Teri, Timo, Alfina. Uuden vuoden Hyvä. päivä. Kyllä. Joo. Mitä juhlitaan? Uutta vuotta. Uutta vuotta. Uutta vuotta, kyllä. Mikä juhla? Mikä juhla? Uusi. Uusi vuosi. Kyllä. Juhla on uusi vuosi. Kato, pieni alkukirjain U, pieni, uusi vuosi ja yksi sana. Yhdyssana. Teri, ymmärrätkö? Joo, ymmärrän. Kyllä, joo. Mitä sä puhut uutena vuotena tai sitä ennen? Mitä puhut? Jos on syntymäpäivä, sinä puhut hyvä syntymäpäivä. Hyvä. Jos on, joo. Vuotta. Kyllä. Joo, hyvä. Uusi vuotta. Hyvä. Uutta. Teri. Uutta, uutta. Uutta. Kyllä. Uutta vuotta. Joo. Nyt kaksi sanaa. Kaksi. Hyvä. Uutta vuotta. Tämä. Uutta. Ja vuotta. Kyllä. Onnellista. Happy. Onnellista. Uutta vuotta. Kyllä. Onko tämä ok? Ymmärrättekö? Teri, do you understand? Ymmärrän, Ymmärrättekö? ymmärrän. Joo, kyllä. Ymmärrän. Kyllä, okei. Okay. Hetkonen, missä se olisi? Olisiko se tuo? Joo, vaikka tämä. Uusi vuosi, tämä. Yksi sana. Miksi? Miksi yksi sana? Uusi vuosi. En tiedä. Koska juhla. Juhlat. Ah, Juhla. okei. Party. Okay. Joo.
Kyllä. Eli juhlat. Uusi vuosi, juhla. Kyllä. Kaksi sanaa. Uutta vuotta. Miksi? Koska se on uusi vuosi. Toivon onnea. Ei? Joo, mutta miksi kaksi? Uusi vuosi, kaksi sana. Koska se on uusi vuosi 2024. Eli, joo, onko liian vaikea sitten? Missä olisi se? En minä. Ahaa, tässä se on, kyllä. Uusi vuosi, yksi sana, koska juhla, juhlat. Sinä juhlit uutta vuotta, uusi vuosi, juhla. Ja tämä, kaksi sana, koska tämä, 2024. Ymmärrättekö? Sveta, tervetuloa. Tervetuloa. Joo, minä ymmärrän. Sveta ymmärtää. Teri? Se on... Onko vaikea? Tavallinen päivä? Se on tavallinen vuosi. Tavallinen vuosi. Usual year, next. Kyllä. Joo. Uusi vuosi, kaksi sana. Eli 2024. Joo, se sitä tarkoittaa, tätä vuotta, tätä se tarkoittaa. Ja tämä tarkoittaa juhlaa. Juhla. Kotona, esimerkiksi kotona sinä juhlit. Joo. Ja se on sinun juhla, juhlat, uusi vuosi. En tiedä. Ymmärrättekö, Alfina? Timo? Alfina ymmärtää. Okei. Teri? Ymmärrän. Timo ymmärtää. Joo, ja Teri ymmärtää. No hyvä, hyvä. Okei. Katsotaan, miten sun vuosi tämä 2023 meni? Miten se meni? Hyvin? Huonosti? Miten se meni tämä 2023? Menikö se hyvin? Eri? Hyvin. Tai huonosti? Hyvin ja huonosti. Hyvin ja huonosti, okei. Okay. Okay. Joo, sano. Vuosi 2000, eli tämä, this year, tämä vuosi meni. Kyllä? I mean like full sentence, just like this year, tämä vuosi meni. Tämä vuosi meni hyvin ja huonosti. Joo. Joo, sekä hyvin että huonosti. Kyllä. Hyvin ja huonosti. Kyllä. Kyllä. No mitä huonoa on tapahtunut? En ymmärrä. Joo. Miksi huonosti? Minulla... Joo. On kuolema. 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 Okei. Okay. Joo. Dead. Kuka? Kuka kuoli? Sinun sukulainen vai ystävä? Ei, minulla vaimo äitin. Vaimon äiti. Okei. Okay. Sinun anoppi. Se on sinun anoppi. Anoppi. Anoppi, kyllä, kyllä. Joo, mun vaimon äiti, kyllä. Joo, mun vaimon äiti. Eli? Eli? Eli mun anoppi. Sinun anoppi. Joo. Kuoli. On kuollut, kuoli. Joo, kyllä. Missä kuussa? What month? Missä kuussa? Tai
kuinka monta kuukautta sitten? Marraskuussa. Okei. Okay. Vasta, viime, last month. Vasta. Viime. Kaksi neljä marrasku, kaksi neljä 24. marrasku. Okei, okay. So last month, right? Last month. Marraskuuta, yes. Joo, kyllä, kyllä. Otan osaa. If when somebody dies or is died, ja minä kuulen, että joku on kuollut, joku kuoli, minä puhun, otan osaa, Teri. Like when it's somebody's birthday, I say, hyvä syntymäpäivä. When somebody is died, then I say, otan osaa. Ah, okay. Kyllä, kyllä, otan osaa. Joo. Kuoli, eli viime, last, joo, viime kuussa, kyllä, marraskuussa, joo. 24. marraskuuta. Joo. Okei. Okay. Kyllä. Eli tämän takia, because of this, tämän takia se oli huono vuosi. Right? Yeah. Onko oikein? Kyllä. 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 No, entä hyvä? Mitä hyvä on tapahtunut? Sorry. Good things. Ehkä töissä, work. Joo, töissä meni hyvin. Minulla on hyvä kesä. Oli hyvä kesä. Hyvä kesä. Kesäloma. Tarkoitatko loma? Do you mean holiday? Ei. Okei. Okay. Mutta aurinkon paistaa. Okei. Okay. Ja lämmintä. Joo, kyllä. Joo. Mulla oli hyvä kesä. Joo. Oliko se Suomessa sinun kesä? Ei. Missä? Belgiassa. Belgiassa, okei. Okay. Oli hyvä kesä. Onko se sinun kotimaa? Joo. Okei. Mulla oli hyvä kesä täällä. Täällä. Jos oletko sinä nyt Belgiassa? Oletko nyt? Olen nyt. Okei. Sitten täällä, here, okei. Mulla oli hyvä kesä täällä mun kotimaassa Belgiassa. Joo. Kyllä. Aurinko paistoi. Paistoi. Kyllä, ei Sinä. Nyt. Eilen. Eilen, pois. Ennen, joo. Aurinko paistoi, kyllä. Ja oli warm. Kuuma. Kuuma, tai lämmintä. Lämmintä. Kyllä, kuuma. Joo, lämmintä. Ihanan lämmintä. Kauniisti, in a beautiful way, if to say. Joo. Kyllä, ihanan lämmintä. Kiitos, kyllä. Joo, hyvä. Joo, nyt katsokaa. Mä aloitin, mä lopetin, mä muutin. Mä päätin. Ymmärrättekö kaikki nämä verbit, sanat? Olla, tehdä, aloittaa, lopettaa. What about this one? Tämä? Muuttaa ja tämä? Ratkaista, päättää. Päättää, kyllä. Ymmärrätkö kaikki nämä, Alfina? Mä olin, mitä se tarkoittaa? Mä olin Alfina? Ei?
Ei, ei. Missä sä olit? Eli tänä vuonna, tämä vuosi 2023, missä sä olit? Olitko töissä? Olitko Italiassa? Mä olin kotona, se on oikein. Okei, olen kotona. Okei, olitko ihan koko ajan kotona? Ei. Ei. Minä myös matkustin Turkiin. Kyllä. Okei, milloin sä matkustit Turkiin? Millainen kuussa? Joo, missä kuussa, kyllä. En tiedä. Maaliskuussa, huhtikuussa, toukokuussa, kesällä. Ei. Ei. syyskuussa. Joo, anteeksi, syyskuussa. Ei mitään, kyllä. Matkustin Turkkiin syyskuussa, eli lokakuu, marraskuu, joulukuu, 3 kuukautta sitten. Joo, 3 kuukautta. Sano. Minä matkustin Turkin 3 kuukautta sitten. Joo. Kenen kanssa matkustit? Minun poikaystävän kanssa. Okei. Asuu Suomessa, Helsingissä. Okay. Ja me tapasimme Turkissa. Okei. Eli onko sulla suomalainen poikaystävä tai miesystävä? Minun miesystävä on virolainen. Okei, mutta asuu täällä. Joo. Suomessa. Okei, kyllä. Poikaystävä, ehkä miesystävä. Miesystävän kanssa, kyllä. Mm. Okei. Oliko se kiva matka? Ihana matka. Joo. Muistus minulla on. Jätsin hyvä muistus. Okei. Sulla on hyviä muistoja. Hyviä muistoja, kyllä. Kuinka pitkään olitte siellä Turkissa? Noin 2 viikkoa. Okei, 2 viikkoa. Kyllä. Siellä olimme noin 2 viikkoa. Kyllä. Oliko siellä, eli 3 kuukautta sitten syyskuussa, oliko lämmintä Turkissa? Joo, sää on ihana, niin lämmin, ei kova helle. Okei. Joo, ei ollut kuuma. Ei ollut. Ei ollut kuuma, kyllä. Joo, hyvä sää. Kyllä. Oli ihanan lämmintä. Onneksi ei ollut kuuma. Kiitos. Teri, ymmärrätkö tämän pienen tekstin? Teri. Mä matkas. Ymmärrän. Okei, hyvä. Matkustitko sinä? En matkustanut. Hyvä. En matkustanut. Negatiivinen. En matkustanut. En matkustanut. Tykkäätkö sä matkustaa? Joo, mä. Okei, tykkään. Mä tykkään. Joo, mutta siis tänä vuonna sä et matkustanut. Ei. Kyllä. Ei. Mie
Kyllä, no ainakin täällä Suomessa, jo Suomessa matkustin kaupunkista toiseen Suomessa. Joo, mä tykkään mökkeillä. Mökki? Mökki, Cottage, is it? In mökillä. English, cottage, joo. Kyllä, Mä tykkään kyllä. mökkeillä, joo, eli olla mökillä, kyllä. Okei, hyvä. Mä olen. Teri, jatka. Go on with this. Jatka tätä. Mä olin. Bla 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 bla. Teri, sana. La pizza? La Okei. So this year. Tänä vuonna. tänä vuonna en matkustanut. Okei. Joo. Missä sä olit? Olitko töissä? Joo, mä olin kotona. Mä tein puutarhan. Okei. Eli ei töissä? Ei. Töissä. Töissä, Joo. Ei. nyt. Tänä vuonna. This Tänä year. vuonna. Joo. Kurssilla. Ehkä kurssi. Some kind of course, maybe. En ymmärrä. Tämä kurssi. Suomen kurssi. Suomen kurssi. Joo. Kyllä. You can say, mä olin Suomen kurssilla ja olen nyt Olen Suomen nyt, kurssilla. Kyllä. joo. Kyllä. Mä olin Suomen kurssilla ja olen nyt. Olen nyt, ja. Olin, se on eilen, Kyllä, esimerkiksi. ennen, joo, before, I was, mä Yes. olin, Okei. joo, ja olen nyt Suomen kurssilla, kyllä, joo, okei, okay. Kyllä, kuka teki töitä kovasti, kuka teki töitä, Remiä, teitkö sä töitä, ei, Alfina, Ravi, Timo, Sveta, ei, Minä töitä, töitä, joo. en ollut töitä kesällä. Okei, okay. Oletko työtön, Sveta, ei, työtön? minä en ollut töitä kesällä. Okei. Kesällä sä et tehnyt. Joo. Okei. Okay. Viime kesänä mä en. Ku. Lue. Joo. Viime. Lue. Joo. Voisitko? Viime Joo. kesänä mä en tehnyt Töitä. töitä. Kyllä. Joo. Mutta. Kesänä mä olin opiskella suomea kurssilla. Okei, opiskelin, joo, Opiskelin. opiskelin suomea, kyllä. Kurssilla, oliko kurssi, Sveta, kurssi? Kurssi. Joo, missä sinä opiskelit suomea? Minä kurssi on Venäjä. Okei. Joo, Venäjällä. Venäjällä Joo, Pietris. joo. Eli kurssilla sinä opiskelit, kyllä. Kurssilla, joo. Opiskelen suomea kurssilla. Joo. Jos ei ole opettaja, mitä puhut? Eli ei opettaja. Ei opettaja. Ja sinä puhut. Minä opiskelin Minä opiskelin itsenäisesti. itsenäisesti. Mitä se tarkoittaa?
Onko opettaja vai ei? Ei. Ei. Kyllä, opettaja. Kyllä. Eli sinä yksin. Joo. Joo. Joo, itsenäisesti, kyllä, kyllä. Joo, Teri, Sveta, kiitos paljon. Teri? Joo. Joo. Ymmärrätkö tämän opiskelin itsenäisesti? Itsenäisesti. Joo, joo, ymmärrän. Like independently, like myself. Okei, okei, okei. Joo, no teacher. Okei, okei. Okei. Ymmärrän. Joo. Opiskeletko sinä itsenäisesti? Joo, ja opiskelin itsenäisesti. Hyvä, hyvä. Se on hyvä, kyllä. Okei. Mä tein. No, sitten minä itse. Mä tein töitä. Tein töitä. Englanniksi tämä. Joo, kovasti. Paljon, paljon töitä. Joo, kovasti, kyllä. Oli raskas vuosi minulle. It was difficult year for me, really. Oikein raskas vuosi. Joo, okei. Okay. Aloittaa. Minä aloitin. Kuka voi jatkaa tätä? Minä aloitin, bla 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 bla, to start, I started, aloitin. Minä aloitin soittaa kitaraa. Okei, okay. Joo, onko kurssi, Timo? No, tämä. Ei kurssi. Joo, okei. Okay. Opiskelin itsenäisesti. Okei, okei. Joo, itsenäisesti. Sä opettelit kitaran soittoa, joo joo. Soittamaan kitaran, kyllä. Joo, aloitin kitaran soiton. Kitaran soitto. Minä aloitin kitaran soiton. Ymmärrätkö, Timo? Joo, kyllä. Joo, joo. Osaatko nyt joo. Soittaa kitaran? Mä aloitin kitaran soiton. Milloin? When? Milloin sinä aloitit? Yksi kuukausi sitten, kaksi kuukautta sitten. Puoli vuotta sitten. Joo. Joo. Joo, puoli vuotta. Osaatko? Can you now? Joo. Okei. Joo. Puoli vuotta sitten. Kyllä. Minun isä osaa soittaa kitaraa, minä en. Lapsena, when I was a kid, lapsena mä soitin viulua. Mikä se on? Violin? Viulua ja sitten pianoa. Pianoa, kyllä. Joo, on hyvä. Kyllä. Tällä hetkellä, this moment, tällä hetkellä minä en soita. Mä unohdin jo. Forgot. Joo, mä en muista. En muista, okay. Mutta se oli hauskaa, oli kiva, kyllä. Joo. Entä Timo, entä lopettaa? To stop, stop. Joo. Mä lopetin. Minä luulin en. Okei. Okay. Esimerkiksi, kato, jos ihminen tupakoi, polttaa tupakkaa. Joo. En. Esimerkiksi, for example. Okei. Joo. Mitä hän sanoo? Minä lopetin. Minä lopetin tupakka. Tupakoinnin. Joo, tupakointi. Tupakoinnin esimerkiksi. Joo.
tupakoinnin. Työt. Työ. Esimerkiksi. Kyllä. Joo. Mä lopetin, sorry. Mä lopetin työt. Minä vuonna, kyllä. Minä lopetin työt toisessa koulussa yritys, iso firma. Joo, lopetin työt siellä ja sitten mä sain uuden työpaikan. Joo. Uuden työpaikan mä sain maaliskuussa. Kyllä. March. In March. Okay. Joo, kyllä. Okei. Okay. Muuttaa. Minä muutin. Jatka. Joo. En ymmärrän muutin. Muuttaa. To move to Finland. Ah, okei. Okay. Joo. Joo, no, kyllä. Mä muutin Suomessa. Okei. Okay. Kesäkuussa. Hyvä. Joo. Mihin Suomeen? Ah, joo. Okay. Joo. Muutin Suomeen kesäkuussa. Kyllä. Kyllä. Mitkä sä naimisiin? Married? Marriage? Ei. En ole naimisissa. Joo, en ole naimisissa. Onko sulla työpaikka? Työpaikka kyllä. Suome. Okay. Minä mulla on. Minä olla okay. Kokki. Aa, oletko opiskelija? Yes. Opiskelija, student. Ei. No, ei. No, minä työn oppimissopimus. Hotellissa. Joo, hotelle. Kyllä, joo. Hotellissa. Joo, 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 joo. Kyllä, kyllä. Hyvä, hyvä. Okei, okay. Ja päättää, to decide. Minä päätin, Alfina, Remiä. Ketkä kaikki Sveta? Joo. Minä päätin muuttaa Suomeen. Hyvä. Minä valittu opiskelijaksi Suomessa. Ja minun opiskelu aika aloittaa seuraavuosi. Ensi vuonna jo okay. Maaliskuuta jo. Joo, joo. Ensi vuonna aloitan opinnot. Joo, ensi vuonna aloitan opinnot. Missä? Onko se yliopisto? Onko se ammattikoulu? Ammattikoulussa. Okei, okay. Okay, se on hyvä, kyllä. Ensi vuonna maaliskuussa aloitan opinnot jo ammattikoulussa. Oho. Olen niin onnellinen. Kyllä, kyllä. Onnea, Alfina. Paljon onnea sinulle. Kiitos. Opettaja. Joo, congratulations. Joo, kyllä. Se on hyvä asia. Joo, onneksi sinä pääset tänne Suomeen. Joo, kyllä. Pääset muuttamaan. Jep, se on hyvä uutinen. Good news. Kyllä, hyvä. Okei, okay. Teri. Joo. Teri. Joo. Olin, tein, aloitin, lopetin, muutin, päätin. Ymmärrätkö kaikki? Ymmärrän kaikki. Okei, okay. Say something, sano jotakin. Valitse, choose one, valitse yksi paikka. Mä aloitin ukrainan kielen kurssin. Okei. Okay. Ystävän kanssa. Kyllä,
Joo, eli opiskeletko nyt ukrainan kieltä? Ja opiskelen nyt. Opiskelen Joo, nyt. joo. Osaatko puhua? Mä puhun Vähän. vähän, tosi vähän. Okei, mutta se on kiva. Se on tosi kiva, Se on kyllä. tosi hyvä, tosi Jep. hyvä. Joo, joo, kyllä. Aloitin ukrainan kielen kurssin, kyllä, kurssin, aloitin kurssin, joo. Mutta Okei. se on vaikea, se on vaikea. Vähän vaikea, kyllä. Hyvä. Eli Alfinalla meni tämä vuosi tosi hyvin. Alfina pääsee Suomeen opiskelemaan. Se on hyvä. Joo. Teri on kertonut jo, että mitä hyvä oli ja mitä huonoa oli. Okei. Remiä? Onko Remiä täällä? Ei. En näe. Ei ole. Okei. Ravi? Ravi? Vaikka. Hyvä. Joo. Miten sinun vuosi, tämä vuosi 2023 meni? Just a minute, I am just a beginning. I am studying Riku here. Okei. Riku, Okay. translating. Okei. Okay. Joo. Yes. So you speak or you don't speak Finnish? A little bit learned. Little. Okay. Okay. Okay, just say me please. This year, was it good? Oliko hyvä vai Hyvä. ei? Hyvä. Okay, kyllä. Kyllä. Okay. Vuosi. Year. Vuosi. Tämä vuosi. This year. Tämä vuosi meni hyvin. Joo. Tämä vuosi meni hyvin, kyllä. Riko, entä sulla? Menikö se hyvin? Joo, ura. Joo, kiitos. Joo, Riko? Riko ehkä ei voi puhua. Okei, Sveta, miten sinun vuosi meni tämä 2023? Minun vuosi meni ei hyvin. Okei, huonosti. Vai 50-50? Luulen, että huonosti. Huonosti. Okei, niin kuin enemmän huonosti. More. Joo, enemmän huonosti kuin hyvin. Okei. Miksi? Esimerkiksi, mitä tapahtui? Meidän kotimaassa Okei. menee Huonosti. sodan Ah, sota. ja Joo, kyllä. minulla on pelottava Joo. ja Oletko sinä nyt minä Suomessa? No, sorry. Oletko sinä nyt täällä Suomessa vai? ei Ahaa, okei. minä olen Venäjällä Venäjällä, nyt. Joo. mutta Kyllä. minä haluaisin muuttaa Suomen. Suomessa. Minä haluaisin Kyllä. päästä ammattikoulussa ja Kyllä. minun poika, mutta nyt On hankalaa. Hankalaa nyt. Joo, hankala, vaikea, vaikea. Joo, Joo, se oli kyllä. vaikea. Kyllä. Ja Kyllä. rajat on Kiinni. sulki Kyllä, kiinni. suljettu kiinni. Joo, Joo. kyllä. Ei pääse. Ei pääse kyllä. No, mun esimerkiksi minun
siskon tyttö. Minun siskon tyttö asuu, opiskelee täällä Suomessa ja hän pääsee Venäjälle pari päivää sitten Norjan kautta. Joo, joo, selvä. Kyllä. Kyllä, eli on vaihtoehtoja, on, variants, on vaihtoehtoja, mutta joo tuota, ei ole helppoa. Mm-hmm. Ei ole joo. Tosi helppoa, mutta kyllä on aina jokin vaihtoehto. Mm-hmm. Some variant. Joo, kyllä, ymmärrän. Joo. Eli haluaisin muuttaa Suomeen, joo, mihin Suomeen haluaisin päästä ammattikouluun, mihin, joo, mutta tämä tilanne, this situation, joo, tämän tilanteen takia, because of this situation, kaikki on hankala, joo, everything vaikea. Difficult. Kyllä. Joo, kyllä. Joo, joo. Eli, okei, okay. Kyllä. Joo, minun vuosi meni ihan huonosti, mutta oli positiivisia, kyllä. Positive things. Oli positiivisia, kyllä, asioita. Onneksi, fortunately. Mutta se oli vaikea, difficult, raskas, difficult, raskas vuosi vähän. Kyllä. Riku? Ei? Riku ehkä ei kuule nyt meitä, okei? Okay. Katsotaan vielä, mitä tässä oli se. Joo. Okei, okay. Tämä on sama, the same, sama. Minä olin missä? Missä? Esimerkiksi, for example, Teri, mä olin missä? Mä olin Belgiassa. Belgiassa, kyllä. Joo, töissä. Töissä. Kurssi. Kurssilla. Kurssilla, kyllä, kyllä, joo. Mä tein mitä? Mä tein puutarhaa. Töitä. Vai on, no, joo. Puutarhatöitä tai... Puutarhatöitä. Joo. Puutarhatöitä. Kyllä. Joo. Mä aloitin minkä? Kato. Tämä. Aloitin. Ukrainan kielen kurssin. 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 Kyllä. Kurssin. Lapsi ja päiväkoti. Lapsi, päiväkoti. A kid and kindergarten. Lapsi. Studied. For example, esimerkiksi. Lapsin. Lapsi. Lapsi aloitin kouluun. Hyvä. Kyllä. Hyvä. Joo. On lapsi aloitti koulun. Joo. Kyllä. Esimerkiksi first class, right? No, first year. Joo, esimerkiksi ensimmäisen. Joo. Ensimmäisen luokka, class. Okay. If that is class, I don't remember what is it. Joo. First and second and then third, fourth, right? Joo, luokka. Kyllä. Okei, okay. Päiväkoti. Lapsi. Mun lapsi aloitti päiväkodin. Hyvä, päiväkodin. Joo, päiväkodin, kyllä, joo. Ja minä aloitin kurssin esimerkiksi kielikurssin, joo.
mä aloitin kieli, language Kielikurssin. course, joo, kielikurssin, joo. Opiskelen, koska sinä nyt opiskelen ukrainan Ukrainan kielen. Kieltä. Kieltä, kieltä. Joo, ukrainan kieltä, kyllä. Milloin sä aloitit tämän kurssin? Anteeksi, mä unohdin. When did you start? Milloin? Neljä Okei. kuku. Four months ago? Yes, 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 yes. Okei. Jo neljä. Neljä kuukautta. Kuukautta sitten. Joo, neljä kuukautta sitten. Joo. Ja opiskelen nyt myös ukrainan kieltä. Kyllä. Because now you also study, I think, right? Okay, opiskelen. Okay. Joo, joo. Kyllä. Okei. Hyvä. Hyvä. Hetkonen. Katsotaan vielä vähän. Joo. Suomessa suomalaiset lupaa. Eli kun uusi vuosi on tulossa, New Year is coming, jo, ja suomalainen lupaa. He promises. Teri, Timo, Sveta, to promise, luvata. Ei, to promise. Minä no? Ymmärrän. Sveta, ymmärtää. Teri, ymmärrän. Joo, luvata, luvata. Kyllä, joo. Minä lupaan, mä lupaan ja lista. Lista, 1, 2, 3, 4. Joo. Mitä Teri, mitä sä haluaisit luvata? What would you like to promise for the next year? Joo. Mitä ensi vuonna? Haluaisin mennä Helsinkiin. Okei. No, I would like to. You must say, I promise that I will. Mä lupaan. Kyllä. Mennä Helsinkiin. Joo, mä lupaan, että, that, joo, että. Että mä menen Helsinkiin. Hyvä. Helsinkiin, kyllä. Esimerkiksi. Joo, esimerkiksi. Kuka odottaa sua täällä? Kuka odottaa? Onko täällä sinulla ystävä? Somebody is waiting here or ystävän kanssa. Joo. Onko täällä sinulla Suomessa ystävä? Ei. Okei. Okay. Minulla but will be. You must promise. Okei? Okay? Okei. Okay. Puhu. Mä lupaan. Puhu. I promise. Lupaan, että eri saada, to get, you know? Okay. Saada. The saan. Suomalaisia. Ystäviä. Ystäviä. Joo, että saan suomalaisia ystäviä. Kyllä. Or maybe not Finnish. Ehkä ei suomalaisia. Joo. Just can be friends, right? No matter if Finnish or... Okay. Teri. Onko tärkeä, important, Finnish friends, right? Or no? No. Okei. Okay. Joo, että saan, okei, saan uusia suomalaisia pois sitten. Uusia, new friends. Okei? Okay? Uusia. Joo. Uusia ystäviä. New friends.
teri. Ymmärrän. Kyllä, kyllä. Okei, okay, okei, okay, kaksi. Sinulla on jo pieni lista. Right? Kyllä. Tosi pieni. Joo. Ehkä haluat mennä naimisiin. Ehkä haluat lapsen. Ehkä haluat olla onnellinen. Maybe you want to be happy just. Ensi vuonna. Oi, mä lupaan, okay. Että mä olen okay. Onnellinen or no happy? Onnellinen. Joo. Joo, joo. Okei, okay. Esimerkiksi kyllä. It must be self-confident and must speak aloud about such kind of things if you want, like, you know, like next year. Next year. Coming true. Joo, mä lupaan, että olen onnellinen ensi vuonna. Kyllä. Okei, okay. So you promised. Sinä lupasit ja sun pitää olla onnellinen. You promised and then you must be happy. Teri. Joo. Joo, kyllä. Hyvä, hyvä. Se on tämmöinen perinne, such tradition in Finland, Suomessa. Joo, suomalainen uutena vuotena, when it's New Year, lupaa. Hän lupaa, he promises or she, jo, what next year, mitä ensi vuonna, jo. Se on hyvä, perinne, tradition, hyvä, perinne, onko? Belgiassa myös. Jo, okei, okay, okei, okay. Kyllä, kyllä. Sveta, mitä, kiitos Teri paljon. Sveta, mitä sä lupaat? Minä lupaan, että minä minä jatkan okay. Opiskella suomea. Joo, joo, että jatkan opiskelua, mitä opiskella suomea. Ja minä kyllä. Lupaan, että yritän päästä okay. ammattikouluun. Joo. Kyllä. Kyllä. Se on joo. Hyvä. Joo. Yritän päästä ammattikouluun jo Suomen. Kyllä. Tai suomalaiseen ammattikouluun. Joo. Joo. Kyllä, koska se on hyvä. Sinä et halua italialaisen ammattikoulun. Tai, en halua. Joo, esimerkiksi sä et halua. Joo, sä haluat suomalaisen, kyllä. Joo. Suomalaisen ammattikoulun. Joo, kyllä. Lupaatko, että sinä olet onnellinen ensi vuonna? Joo, minä yritän. Yritän olla. Joo. Olla. Joo. Sä voit sanoa, että mä toivon, I wish, I hope. Joo. Mä toivon. Ja mä toivon, että minä olen onnellinen ensi vuonna. Vuonna, kyllä. Joo. Mä toivon. Joo. Ja mä teen kaikki, että minä olen onnellinen ensi vuonna. Kyllä. Hyvä, kiitos paljon. Ja mä toivon, miekin toivon, että sä oot onnellinen ensi vuonna, että sinä olet onnellisempi, more happy, onnellisempi ensi joo. Vuonna kuin tänä vuonna. Kyllä. Joo, joo. Kyllä. Onko Alfina? Kiitos paljon. Onko Alfina? On, joo. Alfina. Joo. Mitä sä lupaat?
Olen luvannut. Minä lopetin tänä vuonna polttaa tupakkaa. Minä haittaa tämä. Joo. En ymmärrä. Odota. Odota. Eli poltatko nyt tupakkaa? Ei, minä lopetin tänä vuonna. Okei. Joo. Okei. Viime. Viime. Joo. Joo. Viime vuonna Joo. lupasin. Joo. Lupasin. Joo. Lupasin, että. Minä en koskaan. Okei. Ei koskaan. En halua tupakkaa enää. Okei. Poltitko tupakkaa ennen? Joo, En. joo. Okei, okei. Että en enää. No, no anymore. Joo. En enää koskaan polta. Tupakka. Tupakka, kyllä. Tupakoida. En enää koskaan tupakoi jo tai polta tupakkaa. Joo. Joo. Ja? Ja haluan Nyt. nyt. En tupakoi. Ei se tupakoi, joo. Joo, joo. En enää koskaan polta tupakkaa ja nyt en tupakoi. Ja haluan luvata, että tämä terveellinen elämä jatkuu. Joo, terveellinen. Kyllä, Joo. kyllä. Joo, your healthy life goes on. Kyllä, joo. Joo. Tota, nyt lupaan, tai lupaan, että tämä mun terveellinen elämä Nämä jatkaa. jatkuu. Jatkuu. Kyllä. Joo. Kyllä, että se jatkuu. Joo, kato. Minä jatkan. Jatkaa, jatkan. Joo, mutta elämä, kurssi, koulu, työt jatkuu. Jatkuu. Joo, kiitos opettaja. Ole hyvä. Kyllä. Ole hyvä. Toivottavasti. Joo, minä toivon. Niin. Kyllä. Joo, ja että tuota, sinulla on hyvä elämä täällä Suomessa ensi vuonna. Joo. Että kaikki menee hyvin täällä Suomessa, kun sinä muutat. Joo, Joo, kiitos. Minä kyllä. Joo. Joo, joo. Kyllä. Yritän ja voit sanoa, mä toivon. I wish, Toivon. I hope. Joo, mä toivon. Toivon niin. Joo. Okei, kiitoksia paljon. Kyllä. Teri? Joo. Aha, olen kysynyt sinulta. Ei, ei. Minulla ei. I have asked you. Kyllä, kyllä. Joo. Ja sitten ehkä kiitos. Riku haluaisi vielä sanoa jotakin. Ei, Riku. Riku ehkä ei. Joo. Mutta kiitoksia paljon. Kiitoksia teille paljon. Joo. Kiitoksia. Minä toivon, I wish. Joo, mä toivon, että kaikki menee hyvin ensi vuonna. Kyllä, jokaisella. Joo. Jokainen. Everybody. Kyllä. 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 Kiitoksia. Kiitoksia. Ja kiitoksia. Nähdään ensi vuonna. Kiitos. Joo. Onnellista uutta vuotta teille. Happy New Year. Joo. Kiitos. Kiitos. Kiitos paljon. Joo, kiitos teille. Moikka. Moi moi. Moi moi. Moi moi. Uutta vuotta kaikille. Kiitos paljon. Joo, kiitos samoin. Kiitos. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.